Morjesta, moi vaan kaikille siellä ruudun toisella puolella. Rakkaat pikku karvaiset lapset. Tehkäämme nyt niin, että jatketaan taannoisen päättyneen Spyro kolmosen pohjalta tätä kakkosen pelailua, että katsotaan jos tää nyt vaikka lähtisi tästä toimintaa. Ja tää mun mikrofoni oli liian lähellä mun suuta. Elikkä siis vedetään nyt kakkosta paremman puutteessa dash läpi. Jaha. Jatketaan raukkamaisten. We always had trouble with the gear grinder. Raukkamaisten cheatien käyttämistä, siis huijausta. Huijataan pelissä taas ihan kympillä. Apua. Mitä on näköjään aikaa, kun viimeksi pelastella näillä kontrolleilla tätä. Hämmentävä. Mutta joo, se on viime aikoina ollut melko hiljaista kanavalla, joten mä ajattelin nyt, että palkitaan kaikki ihanat pienet seuraajat ja katsellaan mitä tästä tulee. Sateenkaari mainittu. Ja mä oikein ojaan varmaan mitä tästä pitäis höpistä kaikkea. Voidaan höpistä vaikka sen sellaista, että en vieläkään ole keksinyt keinoa, millä nauhoittais PlayStationilta pelejä. Ei vaan ole jaksamusta lähteä mihinkään sähkötavara kauppaan ja kysyä sieltä, no niin. Kysyä sieltä mitään mahdollista nauhoitusjuttua ja tästä olisi kiva päästä kuolemati. Jees. Tässä nyt vähän huijataan taas, koska Juju. Tästä, jos muistatte edellisestä videosta, niin minä käytän tässä tätä erittäin kuuluisa Spyron kakkosen hyppyglitchiä, jolla pystyy siis hyppäämään NS-kaksoisloika ja sillä pääsee paikkoihin, minne ei normaalisti pääsisi. Ja tää tehtävän osa niin olisi pitänyt tehdä viikana, mutta nyt kun mä pääsin tänne kivasti, niin kivasti pomppimalla, niin en aio jättää tekemättä sitä. Ja sitten tästä pääsis oikaisee aika kivasti kentän loppuun asti, mutta jos nyt jätetään se vaikka välistä tällä kertaa. Hei! Spyro, you've done well so far! You've done well so far, kyllä, en tehnyt paljon mitään. The next glides get tricky. Next glide is tricky! Harmitti, mun tarvii tehdä sitä. .com. Mutta tosiaan, oli sinänsä vähän sääli, ettei ole löytynyt mitään nauhoitus. Tai en ole keksinyt mitään nauhoitus. Keinoa, koska Expoistakin lähti mukaan sellaisia hienoja kuvakeppelejä. Hienoja mainintoja peleistä kuin Rayman Legends, ja tähän mennessä se on kyllä uponnut aika hyvin. Siitä olisi ihan jees lähteä. Auts, tuo oli epäreilu. Kuinka aneemiselta mä oikeesti omaan korvaani kuulostan tässä, kun mä pelaan tätä. Olisi kiva siitä lähteä let's pelailua tekemään. Kuten monesta muustakin asiasta. Sinä hyppäs kurkkuu hetkellisesti. Sinä et ainakaan kolauta mua. Etkä sinä. Jos se minusta on kiinni. Mutta siis ajatukset katkee jatkuvasti. Mutta eiköhän siihenkin ratkaisu löydetäkin sitten jossakin vaiheessa. Joku voi tulla vaikka kommentteihin lesoilemaan, että minä tiedän ratkaisun. Olkaa hyvät vaan. Arvostaisin kyllä apua kaikissa asioissa, mutta kun aina ei voi luottaa muihin kuin itseensä ja aina ei voi tehdä asioita niin kuin
häivy. Tiesi. Hei, kaveri, puhu mulle. Se on aina yhtä miellyttävä toi ääni, minkä se päästää. Juu, en minä hiljaa. Tämä on kyllä rasittavin tehtävä täällä. En muista yhtään, pitiks mun joskus kauan sitten aikaa tehdä tähän peliin kanssa joku ärsyttävyysasteikko. En muista. Mutta koska laiska editointi, niin voin sanoa vaan, että tää on oikeesti ärsyttävä peli. Peli! Tehtävä siis. Kyllä tämä koko peli on ärsyttävä, miksi pelasit? Koska kun sä oot yhden paikan... Yhden paikan täytettyyn olla saakeli palloilla, niin... Sieltä tulee noita... varkaita, jotka... kerää ne heti pois. Noni, mitäs mä sanoin. Ja sitten ne pitää yksitellen kerätä täältä. Violetit idiootit. Pystyn jotenkin samaistumaan violettiin idioottiin. Mutta siis... Ja sitten ne tekee tuolla, että ne päärsyttävästi sun yli ja katoaa jonnekin pimeyteen. Juu. Ja voisin tässä välissä vilkaista, että toimiiko toi nauhoitus jetsulleen. Joo, kyllä se toimii. Se oli vaan, että... Ihan näin... Taustatietona voin nyt kertoa kaikille ihmisille, mua aivastuttaa aivan saatanasta taas. Niin voin kertoa taustatietona pienille ihmisille, että me tehtiin taas Hukkiksen kanssa uusi pimeyden sydän video. Ja se oli eeppistä! Ihme huutoa ja ongelmanratkaisua, mutta valitettavasti siinä kävi semmonen kämmi sitten, että minä en ollut säätänyt mikrofonia kunnolla ja meidän äänet hukkuu se peli. Aha, täällä on vielä yksi ääliö. Tosiaan niin meidän äänet hukkuu siihen kaikkeen meteliin, mikä siellä on. Minä mahdollisesti pystyn pelastamaan pienen osan siitä pelistä, että ei niinku ihan hukkaan mene sekään videon pätkä, mutta valitettavasti ihan kaikkea ei saada sitten toimintaa. Eli meidän täytyy tehdä ainakin yksi. Niin, no meidän täytyy vielä tehdä yksi video. Että saa niinku pidemmän. Että toikin, mitähän me pelattiin 1,5 tuntia. Siitä riittäisi varmaan. Pystyin ehkä pelastamaan jonkun 10 minuuttia. Mutta hätä ei ole tämän näköinen. Ajattelin nyt täyttää tätä kanavaa vähän näillä muilla omilla, ns. Omillakin let's playillä. En tiedä katsoako tätä kukaan, mutta... Toivottavasti jotakuta kiinnostaa. Että... Tavoite olisi saada tämäkin loppuun. Aivan kuten... Spyro kolmonenkin ja sit mahdollisesti aloittaa jotain uutta, ellei noita muita sitten. Hei, pallot! Jaha. Kävi. Sieltä tulee yksi, siellä menee toinen. Vielä yksi. Kuuluuko missään, näkyykö missään ketään? Ei. Tästä ei tule yhtään helpompaa. Jaha. Ja se ottaa sen, minkä mä just laitoin sillä. Kiitos tästä. En olisi halunnutkaan tehdä tätä tehtävää. Mutta juu, nyt tosiaan ne 10 varasta on saatu kiinni ja voidaan asettaa nämä palloset paikalle kaikessa rauhassa. Selostan tekemisiä. Steam taas huutaa. Odottakaa hetki. Se tunne, kun jättää nauhoituksen päälle samalla, kun sattuu vilkaisen Steam-keskusteluun. No ei se mitään. Aina on olemassa leikkausohjelmat ja voisin jopa välillä katsoa tämän videomateriaalin läpi ennen kuin rupeen. Niin helvettiin, se kani taas hävisi. Jos se tekee pahojaan, niin minä en kuule. Jos se tekee pahojaan, niin minä menetän jääkaappini. Mutta joo, pitkä tarina. Mutta joo, jatketaan spyroilujen parissa. Meikäläisillä ei ole mitään hajua siitä, että quick hover tässä vielä menee. Kuinka kauan tätä jaksaa pelailla. Mutta ei kai sillä... Helvetti. Alppas käyttäytyä ihmisiksi. Mä sillä mitään väliä ole, kuinka kauan tätä jatkaa.
Ja tosiaan taas ole lainkaan varma siitä, että kuinka usein näitä pelailuja viittii tehdä ja... Mitähän minun piti sanoa jotakin tuon Briderista. Sitä, että sitäkin voisi jatkaa pikkuhiljaa. Meikäläisellä on 18 sielua. Noni, mä sanoin. Pelirulloja, voipa sä huijata minua. Surkea tähtäjä. Pistikkom. Noi, se näppäimistöllä ole niin helppoa. Apua. Noni. Osui sentään ekalla. Tänne tosiaan ne pitäisi tulla. Spyro, do you see? Tota, factory tehtävää tekemään, mutta... Hehe, ei tarvitse. Koska kaikki on jo tehty siitäkin. Näin vain nämä jalokivet täältä pois. Jalokivet. Iskostunut se viimeisimmän pelailun ansiosta kai niin hyvin mieleen toi, että ne on nyt jalokiviä eikä timantteja. Mä edes muista, milloin mie viimeksi sanoin niitä timanteiksi. Jee, skill point. Täällä oli jossakin muuallakin skill point, mutta en nyt muista, missä se on. Täällä ei näytä olevan mitään muuta tuhottavaa, tarpeellista tuhottavaa sillä superjuoksulla, joten... En ehkä vaivaa pientä päätäni sillä. Ton takana on nappula, juu. Sitä ei tarvitse painaa, kun sitä on painettu jo. Sitten viimeiset jalokivet varmaankin täältä. Ai, tuoltakin voisi hakea, ettei sitten tarvitse etsiä niitä. Mutta eiköhän siinä ollut. Katsotaas. Ei. Jotakin puuttuu. Tämä ei nyt mene niin kuin kirjoissa. Niinku niin joo. Muistihan mieleen, että missä ne on. Ne on tota... Täytyy kuitenkin mennä tästä. Näitä pitkin. Lapoja. Ui! Äp! Suatan! Reaktiot.com. Mistähän mie periaatteessa... No, kaikki helpoiten kai pääsen tota kautta sitten. Kuitenkin. Hakemaan puuttuva jalokiveet. Jee. Nyt me lennetään. Kamerakulma voisi olla ihan jees. Nee. Minä oikeasti kuulostan varmaan maailman aneemisimmalta ja tylsistyneemmältä henkilöltä. Trust me, I am, ei kun. Ihan mielelläni tätä pelaa yön. No jääpä, annas mulle jotain. Thank you, Spyro. Mikä ihmeen korvatulpat sulla on? Kelpais mullekin, joskus. Kun naapurit on hankalia. Jee, hurrikos complete! Se jää seuraavaan kenttään. Ei noita kannata katsoa, kun ei toimi emulaattorilla kuitenkaan. Ah, voi jehna. Haukotus. Ai. Nimimerkillä olen herännyt tänään 7:00, mutta... Mutta menin sitten takaisin... Eikö 7? Juu, 7. Mihinkäs aikaan mie heräsin tänään 7:00? On kuitenkin niin... Heräsin 7:00 ja menin takaisin nukkumaan.